vähän heikkoon toi syöttö, mutta hienosti tulee Myyrevik. Koe. Ja sitten alakerran kautta Boucher nostaa seuraavan pallon, se on loistava koe! Tavasti monipuolistuneet sitten Eiffin toimesta. Myyrevik otti seuraavan paikka, ei tää totta! Tästä hyvin tulee Kähkö. Sieltä välistä, mutta loppuksi Pettersson ehtii tuon tilanteeseen. Jatkotilanteesta avaittuu kuitenkin Remesaholle paikka. Puolelle, mutta se avaa TPS:lle pienen mahdollisuuden. Bush on loistava liuku. Carlson. Ja vetää tämän suoraan muuriin. Näin pääsee sitten täyteen vauhtiin tässä tilanteessa Oskar Pihlaja. Ei löydä kuitenkaan omiaan. Jälleen Jaro, Bushu, puolenvaihto, hyvä puolenvaihto tuleekin, Remesaho. Riittääkö se, kun keskialueella jälleen pallotaistelussa hyvin Markus Grunholm kääntää sitä keskelle. Sieltä lähtee keskityspallo maaliedustalle, tulee paikka. Alueella koko ajan on paljon rikkeitä vihelletty ja myös yhden rankkarin on Salo. Tässä antanut Kyöstilä. Nopeasti jälleen puolustusasetelmiin, eipä siellä nopeaa paikkaa kyllä KPV saa rakennettua mitenkään. Malmström, siinä päästään syöttöön väliin, Jarolle pallo. Nätti syöttö sinne linjan taakse, Paananen. Ja hyvin taistelee tilaa. Riittää vasempaan laitaan, Björkskog on valmiina. Ja Sotelo ottaa sieltä kovaa, ainakin Busua ottaa sieltä juoksua ja pistää rangaistusalueelle ja nyt on Koje. Jälleen siihen keskustaan Tendengi löytää sitten Gerros menolla. Maalilla TPS nyt siis. On ottelua alusta saakka sitten johtanut. Busua pistää jälleen laitaan. Aivan siinä paitsi jo tähän rajamailla siellä on. Rintala ei pääse riittävän nopeasti liikkeelle, että tuohon palloon pääsisi väliin. Tendeng. Nyt on tilaa toisessa haessa sinne myöskin. Heinonen. Heinonen siis. Keskiselle pallo. Klaaksosen tarjoilusta. Ja tähän tullaan sitten ennakkoluulottamaan.